No niin, tervehdys kaikille webinaarin osallistujille. 4.12. eli ensi maanantaina järjestetään tämmöinen puhtauspäivä, jolloin on ideana se, että muistetaan kaikkia siivoojia, jotka tekevät tärkeää työtä ja näkymätöntä työtä ja nostetaan niiden tekeminen ja osaaminen kunniaan. Sen päivän ympärille on tullut myös tämmöinen Kiitä siivooja-päivä-tapahtuma, jossa kannustetaan kaikkia organisaatioita muistamaan omaa siivoojaa tai oman toimipisteen siivoojaa ja kiittämään sitä. Ja kun mä oon tässä vuosien varrella seurannut somessa niitä muistamisia, mitä siivoojat on saanut kokea, niin on ilolla huomannut, että organisaatiot on ottanut sen hyvin käyttöön ja teitä siivoojia aika kivasti siellä muistetaan. Viime vuonna Sinituote otti ensimmäistä kertaa haasteen vastaan ja me järjestettiin 1.12. Ihan ensimmäinen Sini-webinaari, eli Sini Pro-webinaari, jossa oli Ritva Enäkoski puhumassa oman työn arvostuksesta. Se oli meistä hyvä juttu ja me saatiin teiltä katsojiltakin paljon siitä palautetta, että tämä oli hyvä ja halutaan sellaista lisää, niin silloin heti hetkessä päätettiin, että nämä Kiitä siivoojaa päivän etkot tulee olemaan perinne. Ja nythän jo voidaan perinteistä puhua, kun tämä on toinen kerta peräkkäin. Meillä on tänään aiheena niin liikkuvan työhön semmoiset ravinteikkaat eväät teema. Eli monet teistä siivoista tekee keskiraskasta tai jopa raskasta työtä ja aina oikein täydellisiä eväs- tai ruokailupaikkoja tai tämmöistä eväitten säilytyspaikkoja jo olemassa, niin mulle tuli idea, että otin yhteyttä Jyväskylän tai Keski-Suomen Marttojen toiminnanjohtaja Kati-Erika Timperi, joka on tässä mun vieressä, että voisiko hän vähän tehdä meille uudenlaisia eväitä, sellaisia, mitä te siivoojat pystyisitte syömään ja viemään sitten siellä työpäivän aikana niihin kohteisiin ja nauttimaan sitten ravintorikkaan evään siellä työpaikalla. Eli tämä on tavallaan meiltä kiitos teille, hyvät siivoojat, jotka siellä toisessa päässä olette ja katsotte tätä webinaaria. Me halutaan antaa teille tästä vähän lisäeväitä omaan työhön ja jaksamiseen. Mutta suuremmitta puheitta mä päästän Eerikan esittelemään itsensä ja kertomaan, mitä me tänään tehdään. Ole hyvä. Kiitos. Joo, Kati-Erika Timperi ja Keski-Suomen Marttojen toiminnanjohtaja ja mun tausta on myös tuolla kotitalousteknikko ja sitten maa- ja metsätaloustieteellistä on valmistunut kuluttaja-ekonomisti ja sivuaineena oli koti- ja laitostalousteknologia, eli myös toi siivouspuoli on itselle aika tuttu. Ja ajattelin, että käydään tässä muutamaa tämmöistä helpompaa ehkä evästä, niin kuin mitä pystyy sitten kuljettelemaan semmoisiin pisteisiin, missä ei ole mikro- tai mitään uunia tai hellaa, niin tehdään vähän tämmöisiä rieskarullia, sitten salaattia ja yhtä keittoa sitten ainakin. Ja sitten katsotaan vähän, että miten niitä voi kuljetella ja miten niitä säilytetään. Ja siinä samalla sitten kun tehdään, niin voidaan sitten vähän jutella näistä muista niin kuin säilytykseen ja ravintoarvoihin liittyvistä asioista. Kuulostelen varmaan sitten tästä. Joo, hyvä. Kuulostaa kivalta. Ja jos tarvitsette apua, niin Joo, olen auttamassa. Joo. Eli periaatteessa mä ajattelen, että rieskarulla on se, mikä olisi niin kuin aika helppo eväs kuljettaa leivän tilalla. Ja olen ajatellut, että sit rieskasta tämän niin voi tehdä, mutta erittäin hyvä tähän on myöskin ihan vaan tämmöinen tortilalehtuna on kuitenkin edullisempia kuin sellaiset ohuet rieskat. Ja sitten vielä näissä, jos ottaa vähän jotain tämmöistä täysjyvää, että ei aina sitä vaaleinta. Mm-hmm. Ja nämä on kyllä ihan yksinkertaiset. Tässä mulla on nyt tämmöistä pippurituorejuustoa, mutta tämä voi olla sitten mitä itse vaan niin haluaa laittaa. Eli ensin sitten voidellaan nämä tortillat nyt sitten tällä tuorejuustolla. Ja tuorejuustohan on sitten semmoinen, että se nyt ei hirveän lämpimässä sitten kuitenkaan säily. Että no näillä keleillä ei varmaan sitä ehkä kauheasti huolehtia, mutta kesää ihan kuumimmalla kelillä niin ei välttämättä ole se paras eväs. Mutta toki sitten, jos on tuommoinen joku kylmä säilytysjuttu, mihin sen sitten sen päivän ajaksi laittaa, niin on varsin niin kuin kyllä hyvin silleen säilyvää. Ja tästä vaan nyt sitten, kun nämä on tuorejuusto levitetty, niin sitten mieluisia päällisiä, nehän voi olla ihan oman maun mukaan, mikä nyt on tietysti oma ruokavalio tai muuten mistä tykkää. Niin. Mutta vähintäänkin se, että olisi vähän jotain vihreitäkin siellä. Tässä nyt on ihan vaan salaattia, mitä tähän laitan. Ja sitten laitetaan vähän suolakurkkua tai itse asiassa on tämmöistä maustekurkkua, että tähän tulee nyt tällä kertaa vähän tuommoinen suolaisempi kalkkunan metwursti, niin suolakurkku olisi jo ehkä vähän liian suolaiseksi menisi.
Mutta salaattia saa laittaa kyllä ihan reilusti. Ja voi tietysti, jos haluaa jotain paprikaa tai muuta. Tomaatti on vähän hankala, se tahtoo sitten valua täältä ja sitten vetistää sen. Varsinkin jos on sitä rieskaa. Tortilla kestää vähän niin kosteamankin täyttää. Miten jos haluaa tehdä vegaanisena, niin no sitten vegetteitä löytyy varmaan vegaanisena, kyllä. Mutta mitä sitten voisi laittaa niin tuon? No sitten vaan enemmän vaikka kasviksia tai sitten onhan tietysti niin kuin leikkeleitäkin on sitten jo vegaanileikkeleitä. Joo. Mutta ja tähän kävisi oikeastaan paremmin semmoiset ihan ohuet suolakurkkusiivut tai maustekurkkusiivut, mutta niitä en nyt löytänyt. Ja se on tietysti, että mitä siellä kotona sitten on, niin ne käy ihan sellaisena, että erikseen tarvitse mennä ostamaan sitä varten, että on jossain ohjeessa tietynlaisia. Niin helpompi on niinku rullata sit, jos on vähän ohuempia, että nämä on aika paksuja siivuja. Mutta tämä on semmoinen aika nopea eväs kyllä sit tehdä ja helppo syödä, ei leviä. Ja monethan kotona tekeekin syksyisin, niin itse säilökurkkuja. Että kyllä, joo, semmoiset voi hyvin niin hyödyntää ja voi sitten just sen mukaan, mitä jos tietää, että mihin niitä itse käyttää, niin tekee sitten vähän ohuempia. Nämä on oikeasti vähän liian paksuja tähän. Ja sitten tietenkin se leikkelee, että se voi olla sitten kalkkunaa, mitä nyt sitten haluaa tässä. Nyt on kalkkuna metvurstia, mutta tämä säilyy ehkä vähän paremmin sitten kuin ihan vaikka pelkkä joku broileri tai kalkkuna, kun se on metvurstin muodossa. Mitä sä ajattelet kesällä, kun oli puhetta, että ei kestä toi levite niin kauan, niin mitä sä ajattelet, onko niin kuin, että jos aamupäivällä syö, niin kestää tai... Kyllä kestää, jos on niin kuin kylmä säilytys jonkunnäköinen, että kohta voidaan sitten aina katsoa, että minkälaisia vaihtoehtoja siihen on. Niin kyllä sen verran kestää ihan hyvin. Sitten vaan nämä kääritään rullalle ja sitten leikataan. Helpompi on syödä, kun leikkaa tällainen puoliksi aina yhden rullan ja sitten ne voi laittaa niin kuin tuommoiseen eväspussiin, jos haluaa, niin siihen on eri vaihtoehtoja, ihan tämmöisiä paperipusseja, mihin voi pakata, mitkä pikkasen pitää sitä kosteuttaa. Tai sitten vaikka nyt pussiin tai tuorekelmuun tai voipaperin kääriä. Että nämä on ainakin ihan nopeita ja helppoja. Ja voi vaihdella sitten täytteitä ihan se oman mielen mukaan, että mistä tykkää. Sellainen asia on sanottu tuossa alustuksessa, että tässä Liveto-alustalla ei ole mahdollisuus keskustella niin puhumalla, mutta siellä on se chatti-alusta, mihin voi laittaa kommentteja ja kysymyksiä. Me käydään ne sitten niin tämän tilaisuuden niin loppupuolella kootusti sit kaikki läpi, mutta että laittakaa ihmeessä sinne kysymyksiä ja palautetta, jos tulee tämän webinaarin aikana. Sitten mä ajattelin toisena, että voitaisiin tehdä tämmöinen broileripastasalaatti. Tämäkin on silleen helppo, että voi tehdä hyvinkin niin kuin edellisenä päivänä valmiiksi, tai jos jää vaikka just jotain pastaa siltä aterialta, mitä on sitten illalla syönyt, niin sitten voi koota seuraavalle päivälle. Että tästä nyt oikeastaan lähdetään siitä, että mä oon keittänyt nämä pastan etukäteen, ja tämä saisi oikeasti, että se hyvin on jäähdytetty sitten vaikka kylmällä vedellä, jos sitä tälleen etukäteen ei ole vielä keittänyt. Ja sitten mulla on tässä tätä broileria, ja ihan pienenä suikaleina, niin paistetaan vaan se, ja maustetaan siinä sitten samalla jo pannulla se. Ja vähän öljyä tarvii siihen pannuun. Tämä on niinku ilman mitään marinaadia tämä broileri, että mä itse melkein eniten suosin sitä, että maustamattomana, niin sitten tietää ainakin itse, että mitä maustetta siihen haluaa laittaa ja sitten ei ainakaan niinku tietää, että ei tule mitään allergioita ja muita, jos on. Eli tämä tässä paistellaan. Ja onko siinä muuten, eikö niin, että tällaiset naturellit on vähän edullisempia myös verrattuna noihin ei välttämättä, koska niissä on parempi säilytys aika yleensä niissä maustetuissa. Ja sitten ne säilyy sen marinaadin takia vähän pidempään. Mutta sekin on vähän kuin vertailee niitä, niin se voi olla eri pakettikokokin on niin eri. Mutta tässä nyt oli tämmöinen 150 grammaa ja samoin pasta on tämmöinen 150 grammaa nyt tämmöinen annos. Ja sitten tähän voi oman maun mukaan tähänkin niitä mausteita laittaa.
Että mulla nyt on tässä valkosipulia, että tämän voi joko käyttää tässä pannulla tai laittaa suoraan, mutta sitten joillekin saattaa olla, että vatsa ei oikein tykkää, jos ihan raakana syö, niin sitten voi käyttää pannun kautta. Ja sitten ihan voi vaikka laittaa vaan tässä nyt on paprikajauhetta ja karria ja pippuria. Et ei tarvi olla mitään hirveätä, mitä kotona nyt on. Ei tarvi olla erikseen mitään erityisiä mausteseuksia. Niistä varmaan yleensä, ainakin itsellä on kotona, niin että laittaa vähän liikaakin niitä mausteita ja peittää sen hyvän aineen maun, että pitäisi muistaa, että vähän suolaa, tämä oli tosiaan suolaton toi broilerikin. Mutta sitten jos tykkää, että on paljon mausteita ja on vähän itämaisempi maku, on hyvin saa laittaa tietysti oman mielen mukaan. Ja sitten tämän monesti broilerin kanssa on vähän se, että paistetaan sen varuilta liian kypsäksi. Sitten se on jo kuivaa ja varsinkin jos sitä säilyttää sit seuraavan päivään, niin sitten se tahtoo mennä jo semmoiseksi, että se ei on aika kovaa ja sikkeänä. Että ei tarvitse niin ihan semmoista rutikoivaksi paistaa, että mieluummin semmoiseksi aika pehmeäksi, mutta kuitenkin, että se ei saa olla missään tapauksessa yhtään punertavaa. Joo. Näinpä. Ja sitten tässäkin niin tämän jäähdyttäminen, että se saisi vähän aikaa jäähtyä. Et nyt onneksi tuo pasta on niin kylmää, että se ei oikeastaan haittaa. Ja vaikka tämä onkin vielä aika lämmintä. Ja melkein helpompi keino on tehdä niin, että kun mä käytän tähän sitten pestoa niin myöskin mausteena, että se maustaa sitten tuon pastan. Niin laitan sitten jo tähän pannulle. Tämän, niin mä ehtii sitten maustua kunnolla. Ja sitten kun tässä on kuitenkin öljyä tässä pestossa, niin se sulaa tähän. Että sitten se ei jää niin tuohon pastan päälle pyörimään. Joo. Sitten tähän voi lisätä vielä kilkavettä, jos näyttää, että kunnolla niin se pesto sitten sekoittaa näihin broilereihin. Ihanat tuoksut tulee ainakin. Harmi, että niitä ei pysty sinne välittää sinne ruudun toiselle puolelle, mutta täällä tuoksuu aika hyvällä. Pesto on sillä aika helppo, että se säilyy pitkään ja sitä voi käyttää. Tämä alkaa olekkista siivasta, sitten jätetään ne vielä pannulla vähän jäähtymään ja sitten leikataan kasvikset joukkoon. Tämäkin on tosi nopea ja semmoinen, että voi hyödyntää just kaikkea, että ruoalta jäänyttä pastaa tai ruoalta jäänyttä broilereita. Tähän voisi olla missä muodossa vaan, jos on vaikka jäänyt file, niin senkin voi pilkkoa vaan niin kuutioiksi käyttää tähän. Ei se tarvitse olla näistä fileistä, että voi hyödyntää ne kaikki sellaiset ylijäämät. Ei tarvitse heittää bioon, niin ne voi käyttää kaikkia. Sitten samoin kävisi ihan hyvin vaikka tuommoinen broileri, grillibroileri, mistä olisi jäänyt. Joo, sekin kävisi. Mutta se on varmasti kypsää, mutta ei liian kypsää. Jätetään se sitten tuohon odottelemaan ja sitten täällä on nämä vastat ja sitten siihen vaan tulee sen lisäksi paprikaa ja mä varmaan tuohon määrään ehkä laittaisin puolikkaan tästä. Täällähän sitten siemenet tietenkin pois ja joo täällä. On keskellä. Joo. Näin. Tuosta vielä pieni siivu. Nyt ihan out of the box, niin kun tässä mietin eri aiheita, niin osaatko puhua niin jostain annoskoosta tai jotenkin, että kun sä äsken teit on neljä tuommoista torteja kääröä, niin onko toi susta hyvä määrä, niin jos ajatellaan, että se on, vai tarvitseeko siihen olla vielä sit sun mielestä lisäksi jotain? Se riippuu kyllä ihan siitä omasta kulutuksesta joo. Ja tietysti koosta, ja siihen, että mitä on tottunut ja kuinka fyysistä työtä tekee, harrastaako sen lisäksi muuta. Mutta että kyllä mä ton lisäksi vielä ottaisin ehkä jotain muuta tai vähintäänkin jotain hedelmää. Niin, just. Joo. Että olisi sitten vähän monipuolisempi. Ja nyt tänne meni ne paprikat ja sitten laitetaan vielä nämä tomaatit. Nämä on niin pieniä, että nämä vois mennä näinkin, mutta niitä on aika vaikea keihästää sitten, kun syö. Niin ehkä kivempi, että niinpä.
Et se on tosiaan se vaikea sanoa, niin kuin, että onko joku 200 grammaa tai jotain tiettyä ruokaa. Mutta se melkein on, että jos niin ajattelee, että vaikka jossain salaatissakin, niin jotain lihaa kalaa voisi olla joku semmoinen 100-150 grammaa vähintään. Ihan jo sen takia sen proteiinimäärän takia, että siitä tulisi niin kuin lähelle sitä. Et proteiinihan on semmoinen, mitä välillä yhtä aikaa niin tuntuu, että sitä pitää olla kaikessa paljon. Ja proteiinirahkaa ja muuta meni varmasti ihan tosi paljon niin kuin myytiin. Mutta on se toki semmoinen, että aika monella on ehkä se proteiinimäärä. Ja varsinkin meillä vähän vanhemmilla naisilla niin tuntuu, että olisi tarve huolehtia siitä proteiinin määrästä ihan silleen, että sit lihaksetkin pysyy ja jaksaa tehdä sitä työtäkin sitten. Että se pitää kuitenkin sitä nälkää voitolla sitten se proteiini. Paljon se päivän suositus? No se on semmoinen, olisiko 1,1-1,5 grammaa per painokilo niin kuin kohti. Joo. Mutta siinähän välillä sitten tuli näitä fitness-juttuja, missä oli niin kuin 2-3 grammaa, mutta ei mun mielestä niin kuin tavallinen työntekijä tai tavallinen, joka ei ihan treenaa ammatikseen, niin tarvitse sellaista määrää. Mutta sitten laitan nämä broilerit ja jätetään olisi ehkä pikkusen kauemmin saanut vielä jäähtyä, mutta aikataulu meillä nyt kuitenkin vähän erilainen. Sitten vaan sekoitellaan tämä kaikki sekaisin. Tämä on sitten valmis eväsrasiaan. Tähän tietysti voi lisäillä, sit, jos haluaa muitakin kasviksia, niin aina tietenkin parempi. Koska se kuitu on myös semmoinen ja kasvikset, mikä taas tahtoo jäädä monelta sitten vähän vähemmälle. Mutta tämmöisessä ne kasviksetkin menee mun mielestä aika hyvin. Niin, ja salaatti on aina helppo laittaa, mitä kaapista löytyy. No on, se on totta, että sinne saa upotettua kyllä. Näin. Eli tämä on niin nyt tässä valmiina. Ja sitten jos mietitään, että millä sen sitten niin kuljettaisiin, niin että jos se pitäisi vaikka säilyä nyt se jonkun 3-4 tuntia, niin siihen on useampikin vaihtoehto, mutta mä en ehkä, niin kuin, jos tämä on tietysti tämmöinen vähän niin kuin luksusvaihtoehto, mutta niin, tämä on ollut itse asiassa mun omilla tyttärillä, kun he on ollut kesätöissä siivoajana, niin tämä kansi on semmoinen, että tämä pakastetaan. Eli täällä on itsessä niin kuin se. Eli se koko kansi laitetaan pakasteen? Joo, tämä on ihan jäinen. Niin onkin. Joo. Okay. Joo. Eli tämmöisessä säilyy varsin hyvin niin siihen ruokataukoon asti. Joo. Ja sitten tietysti tämä vetää aika hyvän määrän mun mielestä tämä yksi rasia. Että tästä kyllä sitten niinku se päiväateria ihan hyvin. Ja tähän sitten ehkä vielä jos haluaa niin leipää tai sitten joku hedelmä vähintäänkin sitten jos välipalaa ajattelee. Niin esimerkiksi tollainen määrä menisi ihan hyvin ja sitten vielä kansi. Joo. Niin se säilyy kyllä, ei tarvitse sitä lisäksi enää olla mitään muuta. Joo. Tällainen nyt on yksi vaihtoehto. Mutta sitten toki on niin kuin tietenkin, jos on tuommoisia pieniä kylmälaukkuja, kylmäkalleja, niin aina. Eli yhtä hyvin sitten esimerkiksi voi tämmöiseen rasiaan, ja tämä lasinen rasia on siinä mielessä myös hyvä, että siitä ei ainakaan mitään niin muoviirtoa tai mitään muutakaan. Joo. Mutta ja sen voi sitten laittaa tällainen pienen kylmälaukkuun vaikka sitten tämmöinen. Niin. Näin. Se oli selkeä laji siinä. Kiinnostaisi muuten teistä kuulijoista tai katsojista niin tietää, että kuinka monella on haaste saada tai niin näiden eväiden säilymiseen ja että kellä on se liikkuva työ, että joutuu sitten jossain muualla kuin jossain henkilöstöravintolassa syömään, niin laittakaa vähän kommentteja, jos on ihmisiä siellä painii tämän ongelman kanssa. Joo, no sitten ajattelin, että tehdään semmoinen lämmin ruoka, joka sitten taas sen kuljettaminen on myös yksi haaste, mutta siihen on olemassa paljon kaikenlaisia. Tässä nyt esimerkiksi on tämmöinen pieni ruokatermos, ja täällä on nyt kuumaa vettä sisällä, että se pysyy pidempään kuumana. Ja nämä jotkuthan mainostaa, näitä on eri hintaisia, niitä on niin jostain vähän reilusta 10 jonnekin varmaan 70. Okay. Että on niin tosi kalliitakin, ja ne kalliimmissa ne niin lupaa, että säilyy 7 tuntiakin, mutta en kyllä suosittele 7 tuntia pitää lämpöisessä, että se 60 astetta on kuitenkin se, että minkä niin yläpuolella sen pitäisi pysyä sen lämpötilan. Koska silloin se melkein sen 6 ja 60 välillä, niin se on se ehkä pahin, missä eniten bakteerit lisääntyy. Eli sen takia niin kun sanoisin, että semmoinen 4 tuntia on vielä ihan ok. Joo.
Ja tässäkin taisi olla just joku 4-5 tuntia se niin kuin lupaus. Ja se oikeasti on testannut kaurapuurolla ja riisipuurolla ja keitolla, niin kyllä pysyy tosi hyvin lämpimänä ihan sinne lounasaikaan asti. Joo. Eli silloin voisi ajatella myöskin niin, että jos nyt esimerkiksi aamulla on lähdössä töihin, niin sitten tekee tämän niin kuin valmiiksi, sitten vaan lämmittää. Kun se pitää olla todella kuuma, niin sitten se, kun se saa kiehua, niin sitten se laitetaan niin termaan. Eli siinä aikaa, kun aamulla keittää kahvia, niin voi samalla laittaa sen keiton lämpiin. Kyllä. Ja nyt mulla on tässä sen keiton pohja, eli tässä nyt on vain niin kuin 0,5 litraa vettä. Ja se keitetään ja tehdään siitä niin kuin se liemipohja siihen. Ja tässä on oikeastaan ajatuksena, että tähänkin voi käyttää niin kuin kaikennäköisiä kasviksia ja muita, mitä on kotona. Ja sitten nyt mulla on täällä tämmöinen kasvisliemi, tällaisena, mutta kasvisliemikuutio käy oikein hyvin. Meillä nyt vaan sattuu täällä olemaan näitä. Ja tai sitten joku muukin, jos haluaa käyttää vaikka nyt jotain kanalientä tai muuta, niin kaikki käy. Ja sitten mä oon tähän ottanut paprikaa, herkkusientä, vähän kiinankaalia. Tähän kävisi sitten kaikki muutkin kaalit ja paksoit ja kaikki semmoiset, jos niitä niin kuin on tai jostain saa. Ja sitten tällä kertaa tässä on nyt tofua. Että on niin nyt sitten tämmöinen vegaaniversio. Että sitten tietysti pitää sitten katsoa, että sitten ottaa sellaisia nuudeleita, missä ei ole kananmuna. Mutta muuten niin tätäkin pystyy varjoimaan. Ja sitten täällä on vähän valkosipulia ja sitten meillä kotona kasvatettuja chilejä ja samoin myös inkivääri on sellainen, että sitä ei välttämättä niin kuin aina kaikilta löydy kaavista, mutta tätä pystyy myöskin säilyttämään. Eli se käy niin kuin, se säilyy hyvin. Ja sitten meillä toi on itse kasvatettua inkivääriä, että laitettiin vain inkiväärin juuren pala ja sitten se kasvaa kyllä siitä helposti. Siis sisällä? Joo, kyllä. Siis kerro uudestaan, niin mua alkoi kiinnostaa. Inkiväärin koostaa kaupasta, leikkaa siitä pienen palan ja laittaa sen multaan ja sitten se alkaa siellä kasvaa. Okei, mä kokeilen. Se on helppoa. Joo. Mutta ajatellaan nyt tää tässä, että tämä... Joo. Musta on ihanaa, että on Kiinan kaali, kun itse on 70-luvulla syntynyt ja sori, mä en näy muuten, tuolla mä tuun tälle puolelle. Kun sä puhut. niin 70-luvulla kun on syntynyt ja 80-luvulla sitten nuoruutessa elänyt, niin silloinhan oli aina Kiinan kaali. Niin, se sai vähän huonon maineen. Sai, sitä oli koulussa aina sen kanssa. Joo, mutta ihana nyt uusi tuleminen. Tuolla on varmaan kilohinta ehkä jotain 3 euroa, mikä voi kuulostaa silleen aika, mutta eihän tähänkään, tuossa on 100 grammaa. Joo, niin. Että eihän siihen niin paljon mene. Joo. Mutta ja välillä olet sitä oikein kaupasta löytänyt. No kun mäkin aloin just miettiä, että onko ihan vähän aikaa nähnyt, mutta en ole tosiaan edes katsonut välttämättä. Niin. Mutta pitääkin nyt ihan seurata ja katsoa. Joo. Niin. Pieniä teknisiä haasteita Lieden kanssa. Me jännitettiin kameraa, että miten me saadaan kamera toimimaan ja näytäänkö me kuvassa. Mutta Noin. Mutta mä alkaa sillä aikaa, kun toitos lämpenee, valmistelemaan tätä. Eli nämä pilkotaan. Ja tämä saa olla aika pientä, koska varsinkin nyt, jos se menee tämmöiseen ruokatermariin, niin sen sieltä vielä saa uloskin. Ja on semmoisiakin termareita, missä on paljon isompi toi suuaukko. Että se on helpompi sitten. Tämänhän voisi laittaa tämän karnankin nyt kokonaan tähän. Mä nyt pikkasen tästä jätän, koska se sitten samoin tämä sieni. Tähänkin käy mitkä sienet vaan. Niin voisiko laittaa metsäsieniä? Voisi ihan hyvin, kyllä. Ja tässäkin voisi niinku jättää tämmöiseksi isommaksi, mutta nyt kun taas se pitäisi saada syötyä sitten esimerkiksi tuolla lusikolla, mikä tuossa on mukana, niin sitten on niinku mielekkäämpää vähän pilkkoa sitä pienemmäksi. Kohta. Joo, se kohta nytkin. Joo. Ei ihan. Niin, aika pieneksi saa laittaa just sen takia, että se on kivempi syödä. Ja sitten sienethän on monelle niitä, jotka ei kauheasti sienistä tykkää, mutta saattaa ehkä syödä herkkusieniä. Niin sitten se suutuntuma, niin se on ehkä sitten kivempi, kun se on pienempää, jos on sellainen, että ei hirveästi sienestä muuten tykkää. Ja sitten paprikasta kanssa, niin tässä saa olla aika semmoista niin kuin pientä uikaletta me tehdään tästä. Vähän pienemmästi. Laitetaanko tää? Ei. Joo,
Sen voi laittaa. Näin, niin sitten. Tää voisi kyllä kans leikata veitsellä, mutta sillä se jotenkin käy nopeasti. Eli se on kevätsipuli. Tämä on kevätsipulia, joo, mutta tähän käy ruohosipuli. Ihan mikä tahansa. Purjo. Käy purjo. Että se mitä sattuu olemaan. Niin sitä itse, kun ei ole mitenkään kauhean hyvä kokki, niin sitä aina niin orjallisesti seuraa niitä ohjeita ja jotenkin osaa. Niin, se on kyllä totta, niin, mutta pitäisi siis vähitellen oppia ja uskaltaa kokeilla. Niin sekoitellaan tämä liemi tänne ja sitten huutuseen vähän tätä pannua parvittajan pois ja sitten saadaan ne kasvikset sinne pannuun. Tästä lähti pois päältä tämä. Joo, se saa olla. Okei. Joo, nesteet. Näin. Eli sitten aletaan täältä noita kasviksia vähitellen. Ja tässäkin sitten öljy voi olla mikä tahansa. Ei ole väliä, minulla on oliiviöljyä, mutta voi olla rypsiöljyä tai aurinkoöljyä. Tai jos on jotain erikoisempia öljyä kotona, mitä on jäänyt jostain ruoanlaitosta, niin ne käy kyllä. Sitten täältä kipataan nämä ihan pikkasen. Nyt se on tarpeeksi kuivaa. Sitten kaikki vaan pannuun. Tähän käy tosiaan ihan mikä vaan tämmöinen paktis, mitä porkkana pienenä suikallena. Joo. No niin, kasvun näköistä, jos ääni kuuluu. Sitten tässä on tätä valkosipulia vähän, niin mä laitan sitä kanssa tähän. Tämäkään ei tarvitse olla silleen niin kuin ihan loppuun asti kypsää ja paistettu, koska sitten tämä vielä menee tuohon lämpimään liemeen, niin sitten se turhaan sitten on tuolla. Niin menee liian. Niin, totta. Ja mulla on tässä nyt sitten tätä tokua, mutta tämä voisi olla myös kanaa tai lihaa tai mitä nyt on, niin kuin, vaikka nyt sitten just edelliseltä ruoalta väännettä voisi käyttää. Ja sitten tämä on nyt tällaista valmiiksi maustettua ja pilkottua tokua, mutta toki niin kuin halvempaa on se, että ostaa sen niin kuin palana ja sitten maustaa itse. Joo. Mutta niin, tässä nyt ehkä ajan säästön vuoksi niin käytetään sitten tätä. Ja tämä on ehkä siinä muodossa tämä tofu tämmöisiä keitsit, jossa vähän arvelee, että tykkääkö se tofusta ja onko se minkä makusta, niin tämmöisessä se menee aika niin kuin helposti semmoisellekin, joka vähän epäröilyä. Nyt se alkaa niin vaikuttaa aika hyvältä ja sitten laitetaan tähän liemeenkin vielä lämmitys. Ja sitten tänne lisätään vielä talon pimeä, mutta tämä voi olla aivan hyvin sitruunaakin. Mutta tästä mä laitan nyt puolikkaan ja puristan sen tänne. Liittojen joukkoon. Nämähän on tiedossa tästä, kun valmistetaan näitä reseptiikkaa, tulee sitten jossain vaiheessa myös sinne meidän inspiraatio-osioon, että nämä on semmoisia noin ohjeita, että sitten semmoinen perus tarkemmat ohjeet tulee. Niin, joo. Että pystyy sitten hyödyntämään, jos haluaa. Ja muutenkin muistutan tässä vaiheessa, että kun meillähän on nyt ollut jo 4 webinaaria, tai 3 webinaaria tuossa aikaisemmin, niin nehän löytyy sieltä FiniPro-sivustolta. Siellä on se inspiraatio-osio, niin sieltä löytyy kaikki ne edellisetkin tallenteet, ja tämäkin tulee sitten jossain vaiheessa parin viikon sisällä varmasti sinne inspiraatio-osioon, niin on sieltä nähtävissä, jos sattuu niin, että joku työkaveri ei ole päässyt katsomaan tai haluaa palata näihin ohjeisiin myöhemmin.
Näin, eli nyt täällä kiehuu tää liemi ja mä lisään tänne vähän tätä inkiväriä. Ja nyt se liemipohja on niin täällä sinänsä valmis. Ja sitten siihen voi laittaa soijakastiketta esimerkiksi, tai sitten meillä nyt sattuu kaapissa olemaan tämmöistä misoa, mutta tämäkin on niin soijapohjainen. Et voi periaatteessa laittaa molempiakin, mutta meillä on aina vähän kotonakin tuntuu, että kun jotain ruokaa tehdään, niin sitten jää kaikenlaista tällaista pientä purkkia, ja niistä käytetään aina se yksi lusikallinen. Niin, johonkin siihen ohjeeseen, mitä varten se on nostettu. Niin sitten mielellään tämmöisiin voi niitä käyttää kaikki niin mausteeksi, että ei jää. Tämä on ihan uusi tuttavuus itse asiassa. No, tämä on niinku fermentoitua soijaa. Mitä tarkoittaa fermentoitua? No, tavallaan siinä on niinku tietynlainen käyminen. No vaikka niinku hapankaali. Okei. Niin, joo. Nyt tämä liemipohja on täällä valmis. Sitten me voidaan nämä kipata tonne. Joo. Tai sitten me voidaan tehdä niin, että me otetaan täältä tämä ruokatermari. Otetaan tuo lusikka pois. Ja kaadetaan täältä nyt se kuuma vesi pois. Ja sitten tässä on näitä kumpeleita. Niin täältä voi, kun nämä otetaan nyt evääksi mukaan, niin me voidaan laittaa nämä pohjalle. Ja laittaa vaikka tästä nyt tämmöinen puolikas. Ja sitten seuraavaksi me voidaan laittaa tästä sitten nämä kasvikset. Nämä voisi tietenkin tuonne kipata, mutta sitten tämän täyttäminen on aika haasteellinen. Niin. Ja sitten tänne vaan niin paljon kuin mitä ajattelee, että mahtuu ja haluaa syödä, niin sitten tätä kasvista ja tofua. Ja tuossa voisi ehkä olla semmoinen sopiva määrä. Ja sitten loput lientä. Ja täytetään se sillä. Noin, nyt siellä on semmoinen aika sopiva määrä. Ja nyt se on tässä se päivän ruoka. Ja sitten vaan kansi kiinni. Joo, se siis lounas. Niin. Taululla voi syödä. Kyllä, se on siinä. Kätevä. Se oli ihan nopea. Ja siihen tosiaan chiliä sitten voi laittaa, jos haluaa, ja oman maan mukaan. Joo. Myöskin. Ja sitten voi, jos korianteria tai muuta maustetta löytyy, niin voi niitäkin lisätä. Joo, otaks mä mitään? Joo, se voi ottaa sille puolelle. Se oli aika semmoinen nopea, ja sen tosiaan voi tehdä valmiiksi niin, että sitten vaan kuumentaa kunnolla. Niin sitten esimerkiksi aamulla ottaa mukaan. Näin. Täällä on vielä tämmöinen viimeinen laji. Eli tää on ihan taatusti nopea ja semmoinen, mitä varmaan tulee tehtyä muutenkin. Ja mä taan koota sen suoraan tämmöiseen lasiseen rasiaan. Otetaan tästä salaattia. Vähän ja nyt semmoinen määrä, mikä tässä. Mutta tämä on aika hyvä mitta sille niin kuin esimerkiksi eväsrasian koolle, että jos niin kuin ajatellaan, että pastasalaattia on ton verran, niin kyllä sillä niin kuin pitäisi pärjätä. Työpäivän ajan. Niin. Sepä. Paljon tässä olisi niin vetoisuus, onko se joku 4 desiä? Voisi olla, joo. Ja nyt on kiva, kun on klassisiakin, niin On. Ne on, niin kuin, jos ajattelee sitä muovia, kun nyt on ollut esimerkiksi puhetta näistä jäätelörasioista ja muuta, mitä ihmiset käyttää, että ne ei ole niin oikein hyvä sitten käyttää moneen kertaan varsinkaan niin kuumentaa. Joo. Tässä nyt tietysti siitä ole kyse, mutta tämä on siitä hyvä, että tätä voi niin kuin, vaikka tehdä just jonkun kiusauksenkin tähän samaan, että se niin kuin, ei tarvitse niin paljon ehkä olla niitä astioita. Niinpä. Niin tähän vaan nyt salaatti. Ja sitten siihen nämä tomaatit ja kurkut, ja nämä on tosiaan pesty kyllä etukäteen kaikki. Että ei tässä aikaa siihen suoraan. Kyllä. Ja tässä minulla on tuon ajatuksena, että tähän tulee niinku kurkkua ja tomaattia, salaattia. Sitten kun sitä proteiiniakin pitäisi saada, niin sitten on tuossa vähän tuosta mozzarella-juustoa, jos sitä haluaa laittaa. Sitä voi myöskin laittaa esimerkiksi tuohon pastasalaattiin, jos haluaa laittaa ihan hyvin sitä mozzarellaa, että se käy myös moneen. Ja tähän nyt tulee sitten kala niin kuin pääraaka-aineeksi, mutta se voisi olla kanaakin ihan yhtä hyvin. Ja tähän käy kalastakin, niin no esimerkiksi tonnikala tietysti, mutta sitten vaikka niin kuin, jos on jäänyt taas ruoalta, vaikka lohta tai no miksei jotain silakkaakin, sekin kävisi tähän ihan hyvin. Niin
Et ei tarvi olla niin kuin, just tätä varten välttämättä ostettu. Tässä pystyy hyödyntämään sitten sellaiset ylijäämät, mitä jää vaikka sitten ruoalla. Mutta taas on jotenkin tottunut ja olla niin paljon puhuttu, että tehdään aina, käytetään jotain tuhaa tai lohta tai jotain tällaista. Ihan hauska niin kuulla, että voi laittaa sitten jotain muutakin siihen. Että ei aina voi. Niin. Joo, ja varsinkin kun kalan hinta on tänä päivänä aika kova, niin kannattaa sitten hyödyntää semmoisia. Niin meillä tietysti kun mies kalastaa aika paljon, niin kuhaa ja haukea sieltä sitten tulee, että hauki on vähän mitä sä hauesta teet? Kyllä mä melkein teen mureketta tai jotain haukipihveä tai jotain. Ja sitten on tehty sillä tavalla, että on laitettu voin kanssa kunnolla kääreeseen ja sitten tuohon savustimeen. Okei. Niin joo. Siitä saa jopa ihan hyvä. Näinpä. Pete ei onneksi kuule tätä. Joo. Ei, mutta mä oon monesti kuullut, ja monet taas, jos mietitään näitä 70-luvulla syntyneitä, niin monesti syöty, tai on paljon ollut just sitä, että sitä haukea on ollut. On, sitä aina sitä mökkirannasta ja just näin, että on ihan kiintiöt tullut täyteen. Mutta on. Noin, eli siinä on nyt niinku se perussalaattipohja. Sitten tässä mulla on tää nyt on loimulohta. Mutta niin tästä sitten kans tuohon paloja ja sitten siihen voi tulla eri juustoja, mutta mä ajattelin, että laitetaan raajuustoon. Joo. Ja sekin on siinä mielessä, että on vähän raskasta, mutta sitten siinä on taas sitä proteiinia jakaa. Ja tästä voi sitten vähän tätä lientä, jos haluaa, niin pikkasen Miten muuten hinta, jonkun tämmöisen raajuustohinta versus nyt vaikka mozzarella, niin eikö se nyt ole edullisempaa? Niin, vai on se. Kyllä sitä saa ainakin just sille isoissa rasioissa ostaa, että aina mozzarellakin suurin piirtein euron verran maksaa, mutta eihän tuollaista kokonaista nyt niin laittoisi. Sitten tähän voi sitten, jos tykkää käyttää salaatin kastikkeita, niin sitten vielä esimerkiksi öljyä vähän ja vaikka limeä tai sitruunaa tai jotain viinietikkaa, niin voisi sitten vielä laittaa salaatin kastikkeen, mutta mä itse en oikeastaan käytä salaatin kastikkeita. Mutta toki siinäkin sitten, että niitä hyviä rasvoja saisi ja kyllähän sitten energiaakin, mutta tässä kalassa nyt kuitenkin on sitä rasvaa ja sitten toi raajuusto toimii vähän silleen. Niin. Siinä sitten se vähän sitä mehusta. Sitten siihen voi vielä laittaa kananmunaa. Ja siinä on taas se proteiiniajatus ja se, että sitten niinku jaksaa paremmin, että sitten tulee vähän täydennetympi siitä ateriasta, niin voi sitten vielä lisätä. Ja se on mun mielestä kanssa, että ei silloin lounasruoan tarvitse näyttää onkelta. Ei niin, että niitä voi asetella ja tehdä vaikka ne siellä ehkä kuljetuksessa vähän kärsiskin, mutta että lähtökohta ei tarvitse olla se, että se näyttää. Saanko muuten kysyä, kun puhuttiin salaattikastikkeesta, niin laittaisitko sen nyt jo, jos mietitään sit säilyvyyttä ja että ne pysyy rapsakkoina noi salaatit, niin, että laittaisitko jo tonne joukkoon sen silloin aamulla ennen kuin lähdet töihin vai olisiko sinulla joku pieni erillinen rasia? No ainahan se olisi parempi, jos olisi erillinen, mutta jos me tehdään vaikka illalla valmis, en mä illalla laittaisi ainakaan sitä öljykastiketta, että sitten vaikka aamulla. Niinpä, joo. No, ja nämäkin on sitten ihan silleen helppo kuljettaa, sitten jos on tuommoinen joku pieni, just tämmöinen kylmälaukku, mihin saa sitten näitä, kun näitä on kuitenkin eri kokoisia näitä kylmäpastronoitakin, niin esimerkiksi sitten ajattelin juuri, että jos on vaikka tollainen, tässä nyt on tehty tällainen tuorepuuro, eli se voi olla joko lounas tai välipala, että ihan kuinka paljon niin kuin itse kokee, että tarvii sitä evästä olla, niin tämmöisen kanssa just tämmöinen pieni on ihan kätevä, että voi laittaa se ja sitten pakata. Ja tämä on tehty ihan silleen vaan, että meillä tuli mansikkaa kotona pakkasessa, mikä on niin kuin tässä pohjalla. Ja sitten siinä on vähän siansiemeniä. Ja ne on siis näitä tämmöisiä pieniä mustia. Niin nämä on myös sellaisia, missä on paljon proteiinia. Ja sen takia, ja sitten se vähän hyydyttää alintakerrosta, että sit siihen pystyy laittamaan tämän seuraavan kerroksen. Ja tässä seuraavassa kerroksessa on sitten vaan kaurahiutaleita ja tämmöinen mansikkajukurtti. Mutta sehän voi olla ihan mitä tahansa. Että jos etsit maitotuotteita käytännössä, se voi olla vaikka soijajukurttia. Ja sitten niin on ehkä desin verran jukurttia ja sitten 1,5 desiä jotain muuta nestettä, että vaikka maitoa tai sitten tämmöinen joku
maito tai muu, jos ei käytä maitotuotteita, ja sitten 1,5 desiä sitä kaurahiutaleita, ja ne on vaan sekoitettu, ja siitä on tehty seuraava kerros. Ja sitten viimeisessä kerroksessa tässä on vaan niin sitä mansikkasosettia, ja sitten päällä vähän vadelmia ja kasvipähkinää. Ja nämä kasvipähkinät on myös sellaisia, että näissä on proteiineja paljon ja hyviä rasvoja. Niin, eli jos ajatellaan, että jos nyt vaikka se joku semmoinen 80-90 grammaa tarvitsee sitä proteiinia, niin tuossa on joku 18-20 tässä annoksessa. Joo. Eli se on jo ihan hyvä määrä, jos ajattelee, että se on vaikka välipala. Sepä. Niin. Mutta tässä me ollaan nyt oikeastaan saatu melkeinpä nämä eväät tehtyä, ja sitten voitaisiin varmaan vähän vielä jutella niiden ehkä säilytyksestä ja kuljetuksesta. Ja... Totta. No kyllä, mä en tiedä, meillä on vähän huono yhteys, me ei nähdä, tai meillä on tosi pian ruutu, mistä me nähdään toi meidän, miltä tämä näyttää sinne toiseen suuntaan, mutta en tiedä, että näettekö kuinka hyvin tänne, mutta nämä on ihan tosi herkullisen näköisiä, ja olen siinä onnellisessa asemassa, että kun tämä webinaari striimaus päättyi, niin me päästään maistelemaan näitä, mutta että on tosi hyviä. Ja voisin ajatella tällainen kombo, että on noita rieskoja ja sitten toi tuore puuro, niin varmaan pärjäisi yhden työpäivän sillä. Kyllä, joo, näistäkin voi just koota ja sitten tosiaan voi olla välipalana kaikkea rahkaa, jogurttia, hedelmää, niin kuin muutakin sitten. Mutta ja näissäkin se säilytys on kyllä, niin kuin jos on joku tämmöinen kylmäsysteemi siinä mukana, niin ei ole mikään ongelma. Ja tietysti se, että huolehtii, että ne astiat on puhtaita, mihin tehdään, ja sitten, että kädet on puhtaat, kun tehdään. Ja sitten tietenkin oman jääkaapin säilytyslämpötila. Että sekin on oleellinen, että näistä raaka-aineista, kun lähdet tekemään, vaikka tuosta kalastakin, että se jääkaappi on ollut tarpeeksi kylmä. Mikä on muuten oikea jääkaapin lämpötila? No, se on semmoinen 2-6 astetta. Okay. Eli välillä olisi ihan hyvä se oma jääkaappikin katsoa, että se säilytyslämpötila olisi tarpeeksi alhainen. Että monesti tahtoo olla, että se lähentelee sitä 10 astetta. Että se, varsinkin jos siellä on niinku kalaa, lihaa, niin se on niinku parempi, mitä alempi se on. Ja on tietysti nykyään semmoisiakin, missä on esimerkiksi nollalokeroja ja muuta, missä se kala ja liha säilyy paremmin. Mutta normi jääkaappi se 2-6 astetta, ne on ihan hyvä. Ja sitten, että just ne säilyy, että ne on tuoreita ne raaka-aineet, mistä tehdään, ja sitten ne säilytetään oikein. Niin ne on niin kuin ehkä ne tärkeimmät. Joo. Koska kuitenkin just sit se mikrobien kannalta se pahin lämpötila on se +6 ja 60, että sillä välillä. Nämä nyt oikeastaan on semmoisia ihan peruslähtökohtia, että mitä on niin hyvä ottaa huomioon. Ja sitten kun puhuttiin siitä proteiinista ja muusta, niin sekin, että sitten katsoo sen, että jos se nyt vaikka se lounas on ollut sellainen, no näissä nyt on kaikissa aika hyvin proteiinia, no tämä nyt ehkä jää vähän heikommalle, mutta että sitten katsoo vaan sen päivän niin kuin määrät, että eihän joka aterian tarvitse olla niin, että siellä on niin kuin se tietty proteiinimäärä, mutta että vaikeammaksi se sitten käy vaikka, jos ajatellaan, että tässä nyt on vaikka se suurin piirtein 20 grammaa, niin sitten se tarvitsisi niin kuin 4 kertaa vielä tällaisen ehkä. Mutta sitten jos koostaisi vaikka tuossa välipala ja sitten just tämä, tässä on varmasti vähintään saman verran, koska kalassa on tosi paljon proteiinia. Joo. Ja itse asiassa tofuahan on pidetty, että siinä on jotenkin tosi paljon, mutta ei siinä vaikka tuohon loheen nähden, niin on niin paljon proteiinia. Joo. Ja niitä rahkoja ja muitahan sitten on niitä proteiinirahkoja, missä just se 18 voi olla hyvinkin. Että normirahkassa on semmoinen ehkä 10 grammaa. Ja sitten taas jogurteissa on paljon vähemmän, että niissä on semmoista ehkä 3. Tässä on 3,7. Okei, niin ei ole kauheasti. Ei, vaikka ajattelisikin, että siinä ehkä enemmän sit se kalsium, mikä tulee. Mutta sitten näissä kaikissa on nyt otettu myöskin huomioon se, että olisi kuituja ja sitten, että niitä monipuolisesti niin käytetty eri kasviksia, että tulisi sitten eri vitamiineja ja muitakin kuin C-vitamiinia. Ja näissä se mun mielestä tulee helposti, että ei tarvitse niin kauheasti nähdä vaivaa, että tulisi, niin kuin, jos ajatellaan, että 500 grammaa kasviksia tai niin se pitäisi päivässä, se tuntuu aika niin hurjalta määrältä, että söisi niin tuommoisen Kiinan kaalin ja sitten vielä muutama tomaatin ja puolikkaan kurkun, niin se tuntuu isolta. Mutta sitten esimerkiksi tuossa keitossakin, niin aika helpollahan siinä niin sit kuitenkin menee. Ja nämäkin on niin ajateltu sille, että siinä on aika vähän sitä lientä, enemmän sit sitä oikeasti syötävää osaa, että se liemestä tulee vaan se maku siihen. Totta. Mutta tässä nyt oikeastaan niin kuin... Ja sitten varmaan vielä, kun puhun, tai minua kiinnostaa nyt tässä maailmantilanteessa myös tämä talouspuoli, niin sitten satokausikalenteria jos hyödyntää, niin siellä pääsee varmaan, niin kuin tulee sitten vaihteltua eri raaka-aineita vaikka, ja
Ja sitten, eikö siinä ole vähän ideana, että siinä on jotenkin just sen kauden? On, niin kyllä mä itsekin teen sitä, että jos mä ostan vaikka hedelmällä kasviksia, niin kyllä mä niin kuin koitan katsoa, että se kilohinta on joku, sen nyt voi itse päättää, olisiko niin kuin 3 euroa semmoinen kilohinta, mistä ei niin kuin enempää, että sitten valitsee sen mukaan niitä, koska se näkyy siellä kaupan hinnoissa se satokausi. Että se mitä on niin kuin just sillä hetkellä, niin se on kuitenkin aina halvempaa. Totta. Eli sitä kannattaa hyödyntää ja itselle ehkä asettaa semmoinen hinta, että mitä enempää en vaikka ole valmis maksamaan appelsiinikilosta. Joo, toi olikin ihan hauska. Tuosta oliko niin, että sä olet lupautunut tekemään meille jonkun pienen blogitekstin? Joo, kyllä. Tämä olisi aika hauska teema. Siitä näkökulmasta myös ja sitten lisätä näiden ohjeita siihen. Kyllä. Mutta että kyllä ruoasta on oikeasti aika helppo niin kuin säästää, jos ajattelee, että mistä lähtee niin kuin, mistä kulusta karsimaan niin kuin ilman, että sit joutuu kärsiä siitä, että se on niin kuin ankeeta ja huonolaatuista se ruoka. Mutta että se vaan vaatii sitä, että suunnittelee etukäteen joko tuonne ja just tämmöisiä lounaitakin, niin sä voit suunnitella sille, että mitä sä teet vaikka iltapäivällä ruuaksi tai illalla kotona. Että sitten sä voit laskea jo etukäteen, että joo, että mä keitän vaikka yhden ylimmäisen perunan, sitten mä voin käyttää sen salaattiin, vaikka tehdä jotain tämmöistä tonnikala-salaattiin, mihin tulee perunaa ja pakkuja ja muita. Joo. Että vähän niin kuin suunnittelee sitä viikon ruokalistaa ja sitten miettiä niitä lounaita, mitä niistä pystyy sitten hyödyntämään tai ottaa sellaisenaan mukaan tai jonkun osan. Totta. Ja se on niinku semmoinen tekijä, millä siihen ruokalaskuun vaikutetaan aika paljon. Et suunnittelee etukäteen ja ei käy ehkä joka kerta siellä kaupassa niin töiden jälkeen, vaan käy kerran viikossa tai jopa tilaa ne kerättynä valmiiksi, ettei tule sit osteltua kassalla suklaapatukkaa ja se on muuten niin nälkäisenä menee töiden jälkeen. Et se suunnitelmallisuus on myöskin se, millä pystyy vaikuttaa paljon siihen niin ravitsemukseen ja sitten tietysti siihen laskuun, mikä sieltä sitten tulee. Totta. Että ne on kyllä semmoisia, mitä itse ainakin suosin. Joo, kyllä. Mä katson tässä, meillä on yhteistyö tuon Tanjan kanssa. Tanja on tuolla pisteessä ja hän lupasi pitää kun mä en näe sinne chattikeskustelua suoraan. Kello on nyt 10 vailla tai 12 vailla. Meillä on tehty tässä nämä hyvät lounasvaihtoehdot ja ollaan puhuttu tuosta säilytyksestä ja miten siihen ruokamenoihin pystyy vaikuttamaan. Tanja, onko siellä jotain sellaista, mihin katsojat haluaisivat saada vastauksia tai haluaako kommentoida? Otetaan tässä pieni hetki. Otapas. Hei, täällä on tosi hyvä kysymys. Mitä ruokavalintoja tai raaka-aineita kannattaa välttää työpäivän aikana, jotta vireystila säilyy päivän ajan parempana? No, sokerit, liika hiilihydraatti. Toki esimerkiksi pastassa on hiilihydraattia, mutta kyllä me sitäkin tarvitaan, että siitä saa sitä energiaa. Mutta että liika semmoinen, niin kun, no vaikka pelkät tommoset niin kun sokerijukurtit, koska noissa on aika paljon niin oikeasti sokeria, mutta esimerkiksi tässäkin se on vain hyvin pieni osa sitä, että tässä ei muuten ole lisättyä sokeria. Niin se on ehkä semmoinen, mikä helposti saa sit väsymään, tai sitten liian isot annoskoot. Että jos nyt ajatellaan, että voisi syödä nämä lounaaksi tästä kerralla, niin on ihan varmaa sieltä alkaa väsyttämään. Voi olla, että jaksosta, mutta sen aikaan. Mutta niin se on ainakin semmoinen, että liian isot annoskoot ja sitten se, että liikaa sokeria, liikaa rasvaa. Että hampurilaiset, ranskalaiset tämmöiset, semmoisen kun syöt, niin varmaan alkaa väsyttää. Että se olisi niinku kuitenkin silleen energiatehiätä ruokaa, mutta että ei liikaa sokeria, ei liikaa rasvaa. Joo. Okei. Katsellaan vielä, tuleeko tänne jotain muuta. Näyttää siltä, että ei ehkä tule. Kello on meillä 10 vailla. Me oltiin vähän nopeita tekijöitä. Oli pätevät tekijä täällä keittiössä. Niin meidän ei välttämättä tarvitsisi niin pitämällä pitää niin sinne yhteen asti. Eli jos ei kysymyksiä. Niin, ei, se ihan mielellään kyllä vastaan, jos tulee. Voidaan vielä vähän aikaa odottaa, jos siltä näyttää. Mutta toivon niin todella, että saitte näistä hyviä ideoita ja rohkeutta tehdä vähän erilaisia eväitä ja kokeilla miltä ne maistuu siellä työpäivän aikana ja miten se vaikuttaa siihen vireystilaan. Sekin voi olla semmoinen kyllä se niin kuin pelkkä ruisleipäjukurttilinja, missä voi olla vähän semmoinen, että iltapäivästä. Silloin kun mä olin siivoojana heti 20-vuotiaana, niin se oli mun. Aina mä söin ruisleipää, missä oli juustoa ja sitten oli banaanijugurttia. Joo, lämmin banaani. Kyllä.
Ja Kyllä. joo, vielä varmistellaan, että tuleeko reseptit nettiin, niin joo, kyllä tulee. Erika pitää tekee semmoisen pienen blogin meille sinne inspiraatio-osioon, niin sinne laitetaan sitten tarkat ohjeet, että voi sitten ottaa reseptit haltuun ja käyttää niitä. Joo, ja mä itse asiassa laitan ne ohjeet varmaan silleen, että mä oon nyt puolittanut ne tässä. Joo. Eli siitä tulee sitten niinku pari annosta, koska ei mun mielestä, jos sä alat vaikka tekee tällaista evästä ihan alusta alkaen, niin hyvin voi tehdä niin, että tekee kaksinkertaisen niinku, ja sitten vaikka joka toinen päivä, sitten kuitenkin säilyy pari päivää, niin sitten vaikka maanantaina tämä on mukana ja vaikka sitten keskiviikkonakin ja sitten taas välipäivänä jotain muuta. Sepä. Että ei tarvitse joka päivä alkaa alusta asti kaikkea. Joo. Näin. Jees, mutta mä katselen vielä tässä pienen hetken, että tuleeko Tanialta viestiä, mutta näiltä osin tai muilta osin niin kiitän jokaista siivoojaa, joka siellä ruudun toisessa päässä on. Teette tosi arvokasta työtä, vaikka se on välillä vähän näkymätöntä. Teidän työ huomataan sitten, kun te ette ole siellä paikalla, mutta kiitän jo tässä vaiheessa vähän ennakkoon, että teette hyvää työtä ja olkaa ylpeitä sitä omasta ammatista ja ammattikunnasta. Mä just eilen tapasin yhtään asiakasta, niin juteltiin, että siivousalalla on tehty paljon asioita. Jos ajatellaan vaikka niin ympäristöasioita ja jos miettii tämmöistä kiertotaloutta ja kaikkea tällaista, niin puhtausala on todella monessa asiassa niin edelläkävijä. Meidän pitäisi osata vaan jotenkin nostaa vähän, röyhistää rintaa ja viedä sitä meidän osaamista muille aloille. Meillä olisi oikeasti annettavaa. Me tehdään tärkeää ja hyvää työtä. Näin. Muita kysymyksiä ei ilmeisesti tule, niin kiitoksia kaikille osallistujille ja kiitos Erika, että teit meille ja jaoit aikaasi ja ammattitaitoasi. Niin tästä on hyvä jatkaa ja viettäkää sitten ensi maanantaina ne oikeat sitten puhtauspäivät. Ja sielläkin on vissiin Puhtausala ry:llä niin oma joku webinaari tai striimaus, niin voi mennä sitten sinne juhlimaan tätä tärkeää päivää. Mutta mun puolesta terveiset Jyväskylästä ja katsellaan, mitä ensi vuonna sitten webinaarit tuo tullessaan. Kiitos minunkin puolesta ja nämä reseptit löytyy sitten sieltä blogista. Joo, hyvä. Kiitoksia. Moi moi. Moi moi.